Nämä ovat sellaisia asioita, että näistä minä en ole kellekään puhunut, enkä puhu, en edes omalle pojalleni. Mun ukki johti tiedusteluosastoa, joka oli nimetty sen mukaan Osasto Vehniäinen. Meidän perheessä on puhuttu avoimesti aina kaikesta, mutta Hanneksesta tai sodasta mä en oikeastaan tiedä juuri mitään. Mikä oli tämän partion tehtävä? Tähän partioon kuului kaiken kaikkiaan 8 miestä. Missäköhän kaikessa se on ollut mukana ja kuka se niinku oikeasti oli? Mistä sä löysit nämä tiedot? Mitä sä omasta mielestäsi kannat mukana sieltä menneiltä sukupolvilta? Onko se nyt näin, että ne traumajäljet ja muistijäljet, että ne siirtyy sukupolvilta toiselle? Mulla on ollut jotenkin vihaa tosi paljon sisässä ja se on pursunut ulos. Ukin kanssa meillä on ollut joku ihan oma taajuus, vaikka ei olla koskaan edes tavattu. Hän on niin oman tiensä kulkija.